Lähdettiin mukaan tandem-harjoitteluun, kun kuultiin muilta yrityksiltä positiivisia kokemuksia ja ajateltiin, että miten voidaan soveltaa tätä meille. Viestinnän ja markkinoinnin meidän oli helppo lähteä tähän, eli meillä on paljon tehtävää ja paljon projekteja, missä kielellä ei oikeastaan ole väliä. When I saw the email for the Tandem internship, that was the first opportunity I could have as an international student where I could work in Finnish company and explore the Finnish culture. Before that, there is always, when you are applying for jobs, there is always a Finnish language barrier if you're an international student, and it requires a time for you to learn a language. Mä ajattelin, että tästä saa semmoista arvokasta työkokemusta ja mä halusin oikeasti kokeilla, että kuinka pitkälle mun oma englanti riittää kuitenkin semmoisessa turvallisessa ympäristössä, kun suomalaisista yrityksistä on kyse. HR-näkökulmasta oli vähän jännittävää, miten lähdetään sitten englanniksi toimimaan meidän työyhteisössä. Ja tämä oli hyvä kokemus siitä, että miltä se näyttää. Tandem-malli on tosi hyvä, koska siinä on kuitenkin se suomea puhuva koko ajan mukana. As far as I'm concerned, it has been a great experience. People here have been very welcoming and very accepting. They have always made me part of their conversation. So I just love being here and I love the experience, and that's the memorable and valuable experience I have. Musta tuntuu, että mä oon oppinut ihan hirveästi, että markkinointi ja viestintä saanut sen koko sen näkymän, että mitä kaikkea siihen oikeasti käytännössä sisältyy ja mitä kaikkea käytännössä tarkoittaa. Ja me ollaan tehty intraan, eli sisäisen viestintään juttuja, strategiaa tehty semmoiseen visuaaliseen muotoon, että se on helpompi jakaa sitten työntekijöille. Sosiaalisen median suunnitelmaa ollaan vähän tehty tässä ja sitä jatketaan nyt vielä harjoittelun loppuunkin. Tämä on siis meille tietenkin tosi positiivinen kokemus, mutta me myöskin halutaan osoittaa tälleen turvallisessa ympäristössä myöskin ne kohdat, mitä meidän täytyy kehittää. Eli että ollaan valmiita siihen tulevaisuuden kuvaan, missä kansainvälisiä työntekijöitä täytyy olla myös täysin suomenkielisissä yrityksissä. Varsinkin jos tuntuu siltä, että vaikea palkata pelkästään kansainvälistä opiskelijaa, niin musta tuntuu, että tämmöinen tandem-pari on tosi helppo lähtökohta siihen.